Kokoomus on Suomen yrittäjäystävällisin puolue. Äänestämällä kokoomusta varmistat, että myös sinulla on tulevaisuudessa työpaikka ja kunta pystyy järjestämään hyvinvointia. Tässä lisää yrittäjien mietteitä. Nuoriso- ja pitkäaikaistyöttömyyden nujertaminen tulee olla tulevan valtuustokauden ykköstavoitteena. Tämä onnistuu ainoastaan yritysten ja kuntien yhteistyötä syventämällä. Tampereen elinvoima on toimivia yrityksiä. Lupaan edistää liikenteen sujuvuutta ja päätöksentekoa. Haluan edistää kunnan ja yrittäjien yhteistyötä ja yritystonttien tarjontaa. Ne takaavat elinvoiman. Ilman yrittäjää ei ole toivoa. Me haluamme edistää yrittäjyyttä maahanmuuton keskuudessa. Tehdään Tampereesta kulttuurimatkailun ja tapahtumatuotannon ykköskaupunki. Tuodaan alan yritykset ja järjestöt saman pöydän ääreen.